Sijoitusprojekti oli viime vuonna tehty projekti, jossa me sijoitettiin sekä rahastoihin että osakkeisiin sekä myös pankkitilille. Ja kaikkiin näihin kolmeen laitettiin sama summa ja niitä piti aktiivisesti seurata ja kirjata niitä lukuja sitten ylös, koska tämä työ piti palauttaa opettajalle ja hän sitten arvioi sen. Tästä projektista jäi viime vuodelta hyvät fiilikset. Se oli hyvin kattava, hyvin opettavainen ja hyvin selkeä, varsinkin kun korona tuli, niin tuli myös hyvin selväksi sijoittamisen riski. Eli siinä mielessä tämä oli erittäin valaiseva projekti ja opettavainen, koska siinä tuli myös muitakin kuin vain niitä sijoittamisen hyviä puolia esille. No mä ehkä opin niin kuin henkilökohtaisesti sen, että sun ei tarvi olla mikään niin kuin guru tai mikään niin kuin ammattilainen, että sä voit lähteä sit tulevaisuudessa sijoittamaan osakkeisiin tai rahastoihin. Et se on niin kuin, se on yllättävän helppoa. Ja sitten kun siihen löytää semmoisen niinku otteen ja sä ruvet oikeasti kiinnostumaan siitä ja ymmärrät, että se on, niinku, se on hirveän hyödyllistä ja niinku tulevaisuudessakin kun miettii, niin se, just niin kuin mä sanoin, niin ei tarvii lähteä niinku mistään suurista summista. Pieni määrä osakkeita ja ei tarvii siis olla mitään suurta summaa, niin sitten se lähtee jo kulkemaan siitä, koska niinku sijoittaminen on siis pitkän ajan prosessi. Ja siis ehdottomasti tämän tapaisia projekteja pitäisi olla niin kuin paljon enemmänkin kouluissa. Ja just eri luokka-asteilla liittyen eri aineisiinkin. Et esimerkiksi yhteiskuntaopista oli ihan mahtava projekti, jota opetti ihan hirveästi. Niin muissakin aineissa tällaisia enemmän ehkä käytännönläheisiä niin kuin just niin kuin oikeaan elämään. Että sitten sen koulun ulkopuolellakin saisi jotain opittavaa ja niin kuin ymmärtäisi paremmin sitäkin, että jos tulee uutisissa vastaaviksi tällaisia asioita, niin sitten on oikeasti niin kuin sen asia, niin kuin tietää siitä asiasta paljon enemmän. Niin sen takia kyllä tämmöisiä projekteja ehdottomasti kannattaisi enemmän peruskouluun ja muihin kouluihin. Suosittelen myös niin kuin kaikille sitä sijoittamista osakkeisiin. Mitä nuorempana se aloittaa, niin sitä niin kuin pidemmälle sit pääsee joku lähtee vaikka just lukiosta tai peruskoulusta.